Joo, eli tämmönen WC-paperirullista tehty tämmönen joulutähti, minkä voi laittaa sitten roikkuu vaikka ikkunasta tai jostain. Ja siihen tarvitaan 6 vessapaperirullaa, tämmöistä pientä, tai sitten 3 sellaista pitkää talouspaperirullaa. Ja jokainen niistä laitetaan 5 osaan niin, että nämä on yleensä 10 sentin levyisiä nämä vessapaperirullat, niin taitetaan ensin tällä kittanaksi. Ja saa olla ihan terävä tämä reuna. Ja sitten viivottimen kanssa tästä voi ensin merkata nämä 2, 4, 6 ja 8 kohtaa ja sitten vetää vielä tällä valmiiksi nämä. Ja sitten leikataan nämä kaikki niin, että tulee 30 tämmöistä palaa. Ja mä oon nyt tosiaan tehnyt sen tämmöisen tähden muotoon, mutta siitä voi tehdä ihan minkälaisen vaan. Mutta ehkä helpoin on aloittaa tästä, että tähän keskelle tulee tämmöinen kukka. Ja mä oon laittanut siihen keskimmäiseen kukkaan 6 näitä palasia. Ja sitten ihan tavallisella liimalla liimataan ne yhteen. Kannattaa ehkä, ei nyt mitenkään valtavasti, mutta sillä ihan hyvän määrän laittaa sitä liimaa, niin sitten varmasti pysyy yhdessä. Ja saa jäädä semmoinen reikäkin sitten siihen keskelle, ettei ole väliä, vaikka on hankala saada ne sillä niin kuin pysyy ihan tiukasti yhdessä keskellä. Ja pöydälle joku muovi, niin sitten ei haittaa, vaikka menee vähän pöytäänkin. Ja sitten on hyvä jättää se tähän, että se saa niin kuin kuivaa tässä tasossa, ettei kannata liikutella hirveästi. Noin. Eli tässä olisi nyt niin kuin tämä keskikukka. Ja sitten mitä seuraavaksi tehdään, niin tänne jokaisen lehden väliin tulee yksi lehti. Eli nyt tänne jokaiseen koloon laitetaan 1. Ja kannattaa katsoa, että laittaa sen liiman siihen kohtaan, mihin se oikeasti osuu. Eli ei ihan tonne kärkeen. Ja sitten vaan työnnetään ne tonne väliin. Näin. Mulla olisi nyt voinut olla leikattuna noin kaikki valmiiksi, mutta sitten se perusidea on, että nyt kun tässä on nämä keskeltä lähtevät lehdet, eli tämän keskimmäisen kukan lehdet, niin jokaisen kukan lehden molemmin puolin tulee 1 ja sitten vielä siihen niiden väliin 1. Eli siinä on nyt tavallaan 1 tämän tähden sakra. Ja taas tämän seuraavan keskeltä lähtevän terälehden molemmin puolin lehdet ja sitten siihen kärkeen 1. Ja lopulta tulee 6 näitä kärkeen, niin kuin alkuperäisessä kukassa oli tämä keskellä 6 lehteä, niin jokaisesta niistä lehdestä lähtee nyt sitten 1 sakra. Eli siis nyt taas sitten seuraavaan, niin täältä keskellä olevan lehden molemmin puolin laitetaan 1. Ja sitten niiden väliin tuo viimeinen. Jos menee sekaisin tässä järjestyksessä, niin sitten voi vaan laittaa
luovasti minne haluaa. Tehdä jonkun muun kuin tähden. Näin. Ja sitten voi jättää sen tähän kuivaan. Ja sitten kun se on kuiva, niin sitten spraymaalilla. Tai jos ei halua spraymaalata, niin sitten voi tehdä niinkin, että siinä ennen kuin ne on leikannut ne rullat, niin maalaa ne tuommoisella peitevärillä tai akryylimaalilla ulko- ja sisältä, niin sitten se on heti valmis, kun se on liikkeellä.